paikkaa. Kuka heittää? Ai joo. No mä menen vähän tänne. Äiti, ala vielä. Mene suoraan siitä. Joo. Oi. Se on tosi possu. Menee niitä ojan reunoja siellä. Mitä enemmän siellä on vettä. Joo. Leikillä se tietää missä. Kiitos. Ravista. Sivu. Kello 11, joo. Hai. Anna, kun sä tollataan saada, niin se tulee hakee sut sitten. Niin. Tuollahan se kaakattaja. Joo. Vetää vauhtia siellä uudestaan. Se uiselai tälleen. Se tuo. Se on tässä, niin panna toinen sinne. Kokeillaan ensimmäistä kertaa, jos se lähtee